Moikka. Tänään mulla on kolme pointtia. Terveisiä vaan Aleksille sinne Luxemburgiin. Demarit on nimittäin tuolla eduskunnan suuressa salissa tehneet omituisen koplauksen, joka on jäänyt liian vähälle huomiolla. Siellä Antti Lindman nimittäin ilmoitti, että ellei suojelupoliisia saateta kokonaisuudessaan parlamentaarisen valvonnan alle, niin he eivät kannata koko tiedustelulainsäädännön uudistamista. Omituista tässä on se, että vain muutamaa tuntia aikaisemmin Demareiden ryhmäpuheenvuorossa kansanedustaja Miikka Kari sanoi seuraavaa, sitaatti. Suomi tarvitsee uuden ajantasaisen tiedustelulainsäädännön piste ja sitaatti kiinni. Eli Demareiden mielestä Suomi tarvitsee uuden ajantasaisen tiedustelulainsäädännön, josta kaikki luulen olemme samaa mieltä, mutta Pari tuntia myöhemmin he koplaavat, että ellei supoa saateta valvontaan kokonaisuudessaan, he eivät kannatakaan tiedustelulainsäädäntöä. Ei tässä ole mitään logiikkaa. Oltiin supo valvonnasta mitä mieltä tahansa. Toinen pointti. Elina Lepomäki, huippuskarppi, huippulahjakas edustajamme Espoosta, sai aikaan aikamoisen mylläkän, kun hän ilmoitti, ettei kannata hallituksen maakunta- ja sote-uudistusta. Mitä maakuntahallintoon tulee, niin Luulen, että kaikki olemme hyvin skeptisiä sen suhteen, mutta erilaisten peruslakivallan tulkintojen jälkeen juuri muita vaihtoehtoja ei jäänyt, jos ja kun sote haluttiin nostaa laajemmille hartioille. Elinan varsinainen pointti oli se, että kaavailuista kustannusten säästöistä ei ole mitään varmuutta ja päinvastoin voi käydä niin, että sote-kustannukset kasvavat. Tiettekö mitä? Elina saattaa olla ihan oikeassa. Kukaan ei pysty tänään varmuudella sanomaan, että kun katsotaan kymmenen vuoden päähän ylikin, ovatko sotekustannukset silloin kasvaneet sen verran hitaammin kuin ilman uudistusta, että oltaisiin saavutettu tämä noin kolmen miljardin euron säästö vuositasolla. Elinan pointti on se, että kun maakunnat saavat rahaa valtiolta, ja kun sen pitäisi riittää maakunnille, ja jos se riittää, niin silloin nämä kustannukset säästyvät, niin hän ei usko, että maakunnat ja niiden poliittiset päättäjät laittavat nämä rahat riittämään, vaan että loppuvuodesta aina vaaditaan lisää rahaa. Tämä on miljardin euron kysymys. Jos maakunnat eivät sopeudu annettuun rahaan, vaan loppuvuodesta sanovat, että jätetäänkö synnytykset hoitamatta vai syöpäpotilaat leikkaamatta, laittakaa lisää rahaa tulemaan, ja jos tähän valtiovalta aina taipuu, niin silloin todellakaan näitä säästöjä ei synny. Toinen pointti Elinalle oli muuten se, että näille sotekeskuksille tämä kapitaatiokorvaus perustuu julkisen sektorin kustannusrakenteeseen eikä näiden yksityisten kilpailijoiden. Itse uskon, että maakunnat on sen verran järkeviä, että ne kustantaa suunnilleen näiden yksityisten tehokkuuden mukaan, eli sparraavat, edellyttävät, kilpailuttavat näiltä omilta sotekeskuksiltaan tehokkaampaa ja kustannustietoisempaa toimintaa. Se pointti on kuitenkin se, että jos me nyt kaadetaan tämä sote- ja maakuntauudistus, niin onko meillä jokin syy olettaa, että seuraava hallituskokoonpano, jossa voi olla vaikka Antti Rinne johdossa, jossa voi olla vihreitä ja voi olla kommareita ja muita, että se tekisi potilaan ja veronmaksajien kannalta paremman soteuudistuksen kuin mitä nyt tämä hallitus on tekemässä. Tässä eilinen kokoomuksen ryhmäkokous oli aika lailla yksituumainen uskomme, että nyt kannattaa tämä uudistus mieluummin tehdä, jolloin potilaan ja veronmaksajan etu otetaan huomioon, kuin että se tehtäisiin sellaisella kokoonpanolla, missä kokoomus ei ole mukana. Tähän liittyy mun viimeisin pointti. Tänään Yle julkaisi kallupin, jonka mukaan demarit on niukasti menneet kokoomuksen ohi. Ei tästä voi muuta sanoa kuin, että tällä hetkellä näyttää siltä, että vuoden päästä pidettävissä eduskuntavaaleissa – käydään tiukka pääministerikisa Antti Rinteen ja Petteri Orpoon välillä. Tällä hetkellä siis näyttää siltä. Tämä tällä kertaa nähdään taas. Moi.